Mihin se piiee? Tuossahan se on. Pitäisikö lähteä metsätielle välillä? Vaihteluks. Peltoja olla ja tutkiskeltu. Ollaanhan me täälläkin jo käyty. Mennäänpä nyt kerrankin taas tänne. Mä oon niin intoa täynnä nää koirat aina. Näinpä, mutta takaisin kun käännyttä, niin kumma rauha valtaa mielen. No niin, näitä tekee pissin. Hienoa. Hienoa. Se on jännä, se pitää tänne se pissi säästää, vaikka pihallakin saisi pissiä. Kyllä. Tuo lintu lähti tuosta, pitää varoa, ettei häiritä. Lähtikö se piimukka? No sieltä se tulee. Niin, kerkin vai jos haluaa. Pinni. Poja on siinä. Tulehan tietenkin. Tulehan. Hei, älä jää haistelemaan sinne. Tintti, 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 tulepa. Kato Artsi, ettei käärmeitä oo. Nyt on lämmin päivä. Hei, tuossa on hyvä hautakivi. On suora. Niin on. Eikö itelle pitäis hautakiveet, kun laittais ja kaivertas. Mut ei kuolinpäivää. Jotkut tekee arkutkin itsellensä. Hei Pentu, sä oot ihan mahdottoman innossas nyt. Nyt on niin paljon innostavia hajuja tullut, että... Tää on tää hevosaita tästä kohti ihan mahdottoman märkä. Niin, runkoputki joku. Mutta onhan noilla hevosilla nyt hehtaritolokulla tuolla rymyyttävillä. Ei ne tähän. Niin. Ei ne just tähän tule. No siinä. Mihin se hyppäs tuo kivelle. Ernu vauhilla. No se meni tuonne tuokissa. No näin, mikä se sinne. Tintti ei voi jää kovin kovasti kävellä, kun minun polvet ei. Tuossa on naapurin mehtä. Sinne harventivat joku aika sitten. Se olikin aika synkkä se tiheä kuusikko. Ota sekin harventanut tätä jo jonkun verran. Koivikko. Niinhän se oli ihan turreikko. Kivempi on hevostenkin kuin... Aha. Ootko se hevos tuota vielä harventanut edes? Joo. Joo. Leppä on niin näköjään kuotunut. Narut on kirreillä. Vanhat, oi vanhat koirat, se on sama. No nyt. Nyt. Rupes kakattamaan. Ja kissa perässä. Se on. Eihän se vaan metsä eksy, jos myös sinne mennään. Niinhän se kyllä on. Kohta me lopetan kuvaamisen, niin helpompi kävellä kuin tuolla yllällä. Ja voin kuvata siellä lisää sitten. Nyt videomateriaali näitä. Tänään on tullut videoittu. Hienosti aurinko laskee. Tulehan tintukko. Pii! Korvat luimussa painaa. Aha, tintti rupes kakattamaan. No tee vaan. Eikö se malta? Ei malta. Tuo se on semmonen kissa, se on aina mukana. Pii. Kun olisi vielä huuki, niin olisi mukava.
puu nauttis näistä matkoista. Niin, kun ne kuiva se vesi sitten. Tämä vesi pois. No on sillä sammakon kuttu. Voi että. Tulehän tintukko. Ja me siihen reunalle. Joo, tää on se mäki. Tää on aika hirveä. Hei herranen aika tämmösen kyvissä. Olinko mie mukaan tämmösen kyvissä sillä? En toista kertaa siihen hommaan. Se ei ole poka mikään, mutta silti en toista kertaa lähde kyytiin. Tämmösen. Pii, mitä se tutkii? Ai, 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 ai. Joo, kato, meinaa tuo kiveen kompastuu. Ei hitto. Ei pitäisi katsoa toiseen suuntaan, kun minne kävelee. Artsi, onko salama tuohon mennyt vai mikä? Kuuntele. Tikkako se koputti? Tää? Tintilä kuutta. Tintikä? Tintikä kuutta. Tintilä hampaat kalis. Mikähän innostus sille tuli? Me katsotaan tuota puuta, että onko salama. Onkohan tämä semmonen pesä, mistä ei oo yhtä? En tiedä. Onkohan siinä käynyt joku lintu itsensä putsaamassa? Niin. Vielä vaan nousua. No nyt kakahtaa tätäkin jo. Iso koivu. Eiku haapa. Haapahan se on. Niin se on naapurin puolella. Tee vaan tintti ihan rauhassa. Ei oo mihinkään tää. Tuliko siltä mitään? Tosi vanha haapa, niin, tuliko tuota mitään tuota koirilta? Ota tähän nyt, kun sillä on vielä hätä. Tähän se nyt tehdä. Eikö siltä tule mitään? No tuli ihan siltä pökää. Sää me jo ajattelin. Onhan se nyt hyvin syönyt taas, että kun välillä ei mennä syvä, ei mitään. Ei sitä kyllä paljon tullut. Se on tuo tintti, niin kyllä en ole nirsompaa koiraa mie omistanut. Se vaikka näännyttää itsensä. Pitää olla tosi herkutaan. Turha edes luulla, että mitään tavallisia papanoita. Pahana. Sillä on niin pöysänä. Sillä on häntä pörhöllä. Sillä myös, kato kun se on metässä kun ollaan. Se vaistot vaan täällä ei oo. Hyvä, täällä voi olla vaikka mitään. Täällähän voi vaikka hirvi tulla vastaan, niin kannattaa pitää vähän ääntä. Kato Arsi, tässä on kaunis kohta. Hienon näköinen paikka. Ja tässäkin. Tää on tämmönen ylämäki. Tää nousee tosi korkealle. Niin. Ja tykkään tästä mäkipaikasta. Mielestä tässä olisi kiva paikka talolle, mutta toisaalta täällä on joihinkin puihin salama iskenyt. On tässä se huono puoli. Se huono puoli. Ajattelin, jos karhu tulisi vastaan. En kyllä mielelläni otta sitä. Sutta en pelkäisi, mutta karhua kyllä pelkäisi. Kannattaa pitää kovaa ääntä. No nyt tullaan sieltäkin ottaa. Mm.
mä en tiedä, miten se on. Kui, minkälainen kivi tuohon kompastuu. Varokas nyt. Toivottavasti ei tule koiriin punkkia. Eikä kissaa. Hän niitä tulee. Tintti, eläpä sinne vedä. Niin, me mennään tätä. Tintti, ei mennä siitä. Kato, ei äiti pääse, kun pitää kiertää tälleen. Täällähän me käytiin etsimässä sitä talloilla sitä pakurikääpää. Siitäkin oli video, mutta sekin video on tuhoutunut, kuten kaikki muutkin. Silloinhan me noustiin sillä kirpulla tuon mäkiin. Lähdetään tuonne toiseen suuntaan. Nää on vielä meidän mehtä. Tää on tämmöstä luonnonmettä. Sekalaista mettä. Täälläkin olisi hevosille syömistä, jos isontas aitoja, mutta olisi kyllä jo aika iso. Aika ei enää pääsisi oikein vahtimaan niitä kunnolla. Tintti, ei mene kuule, kun siellä voi olla vaikka käärme. Kuulutasi, niin tulehan. Tulepa nyt. Katoppa Artsi, kun täällä on näitä teräviä, ettei näätä, kun se ei näe mitään oikein. Ettei kävele mitään päin. No niin. Nenät on aika pitkälti maassa. Muuten hei varo, täällä oli se mehiläispesä jossa. Maapesä. En muista tarkalleen missä, mutta oli silloin. Onhan siellä vielä vettä. Tuo on joku ihmeellä. Tintti hei, elää vedä. Tyttö. Elää mene sinne hyvin kauas. No ei se usko. Eihän se usko samaa kukkaista. Mitä tää oikein on? Onks tää vaan... Sellainen jännä potrake. Alluhan se. No se tykkääs kävellä. No nyt mun pitää kyllä välillä katkaista, että tää on semmoista sytkylyä. Niin, Tintti, odotapa hetki. Viihurjentuu. Iso kuusi on tuossa, mutta ihan jumalaton kuusi. On. Tosi iso kuusi. Niin, ai, kun en yhtään. Jos mie en katso etteen, niin... Se on heti joku ossu jalakka. Ei ole pieni mänty se. Se saapi siinä kasvaa. Ei sitä mihinkään kaata, eikä mitään muuta kuin tarvis puitahan myö tältä otettu. Nekin pitää ottaa silleen, että joutavalta paikalta. Se aina hermos purti ottaa, piipukka. Piipukka ottaa spurtin. Tintti on jo tajunnut. Jotenkin vähän tuo kiire väheni. Tälläkin naru löystyy kun kotiin päin. Niin. Jos en olisi ottanut vahvaa särkylääkettä, niin en pystyisi kävelemään täällä. Ai. Tämmöisiä aikoja sitten taas
kaatunut tuohon näkkiin. Linnut kaatunut kopeeraa. Niinhän nuo on näkky tehnyt pessää. On hyvä, että siinä puhuisi. On. Me Tintin kanssa köpötellään. Me köpötellään alas. Onhan tässä tätä valtakuntaa vähän se hurjastella. Puusavotta ja muuta, siis emmösavotoja, mutta joskus aina jotain kaavella. Vaikka siihen nähden tämähän on vaan ihan pikkunen pientila. Mutta harrastushommi ihan mukava. Just, ai perhana, kun ei tuota koipee. Voi taivuttaa, oota Tintti. Tintti, eläpäs nyt vedää, kun äitillä ei tuo toinen polvi. Meinaa nyt oikein toimia. Samperi, kun taivutin tuota polven liikkaa. Pelto näkyy siellä. Tässä kanssa olisi kiva reitti, mutta sinne nyt on tuo hevosaita välissä. Hevosaita olisi välissä, millä sinne. No lyhyitä nämä meidän lenkit. Onneksi on vanhuskoiriakin. Pitää varmaan seuraava ottaa joku niin pieni, että se ei jaksa paljon. Jaksaahan ne pienetkin. Mitä? Niin. Mulla loppuu virrat kohta, niin mie lopetan nyt videon. Mihin se kissa jäi? Tule! Pii! Nauku jo. Tulehan! Lopetetaan videointi nyt tähän. Sieltähän se tuli. Niin, meinaatko ne jättää sinut? No en sinut jättää. No, seuraavan kertaan taas. No nyt se lopettivat. Lopettiko ne pii? Lopettiko ne sen homman? Lopettivat niin. Lähä syömään sisälle, lähe.